of information coming your way. That information is also coming to the people who are stood next to you as well. So if you're chatting, it might mean that they can't hear something. And then they're out there and they don't know what to do in certain situations. So please, just for the next 10 minutes, let's keep the chat to an absolute minimum. Runners, are you ready? Spectators, make some noise! Okay, runners, I want you to turn to the person next to you. Give them a massive hug, a pat on the back, and tell them that they're going to be incredible today. What a day awaits. 100 kilometres along the Ridgeway all the way to Avebury. And we are ready to go in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Race to the Stones! Kilsa takana 99 jäljellä. Joo, vaan 99, ei oo paljon enää. Kyllä. Mikä fiilis? No, meni nopeasti. Meni nopeasti. Molemmille karmit näytti, että performance condition -4. Eli me ollaan valmiita koitokseen. Kyllä. Let's go. Ja nyt on helppoa, kun tarjoaa tasasta. Elämä hymyilee hetkellisesti. No nyt sit päästiin itse asiaan. Avonaiselle pellolle. Nyt on vielä ihan mukavaa. En tiedä miten lämmin täällä on, mutta ei varmaan ihan 31 kuitenkaan. Ja mikä siellä soika? Kuuluuko mutta? Sandstormi, Darude. Nyt vaihto. Gorgeous! Great life choices, we love you for it! Drinking water. Vaikka mitä. Aika hyvä. Todella jäs. Siellä on hauskaa. 12 tultu, että otais vielä aikaakin. Keskellä golfkenttää. Otais sieltä pallon päähän. Vähän alkaa tuntua. 19 kilsaa reiltut. Thank you. En teka pahasti, mutta ei tää ihan yhtä rallottelua oo kuin eka kymppi. Katsotaan. Hyvä puolimaraton tultu. About nyt. On lämmin. Eikä tää niin mukavat tullut. Elmis on vielä ihan fresh. No, ei nyt ihan fresh. Kuvasta näkyy. Onko tää niinku oikein hauskuus? Ai. Varjoon päästy. Elmis, mitkä fiilikset? Hyvä. Tässä oli tuo aurinkolta nyt. Ei mennä tunnistaa. Mä ajattelin, että mä en laita tätä puffia päähän missään kohtaa. Pitäisi vakaa olla, mutta näin siinä kävi heti, kun oikeasti tuli kuuma. Tai että. Nyt helpotti. Nyt pakko sanoa. Avaudun aiemmin videossa ennen taukopaikkaa. Vähän tukalaa, mutta nyt on edelleen tukalaa, mutta nyt on jotenkin sillä ihan ok kuitenkin taas.
Mitä me saatiin? Mehujäätä. Kyllä. Aika huikea. Kuinka jaksaa. Kävellä mäkeä ylös. Joo. Well done, guys. Thank you. Incredible effort. Huikea. Kuvasin vaan omaa kättä tässä näin. No, menee se näinkin. Hold my horses. Paljon me ollaan aiemmassa tultu? 36, vähän päälle. 36 vähän päälle. Äsken oli viimeinen pitstoppi ennen puolta väliä. Ja jotenkin ei pysty silloin ottaa enää video, kun jotenkin keskittyminen menee siihen välppäämiseen ja nauttimiseen. Mutta tästä mennään. Nyt on 16 kilsaa, 15 kilsaa, mitä se nyt onkaan. Exposed Chalk Road. Sitten ollaan puolessa välissä. Hui. On täällä vähän lämmin. Mikäs tässä näitä jyrkkiä ylämäkiä kävellessä. Sitten kun alkaa tasainen, niin sit me juostaan. Ja alamme täysin. Eiks niin? Joo. Täysin kovaa. Ja Ultra Elmis in his natural habitat. Mä jäin nyt varmaan teet patukkaa tuolta Talameen alusta asti. Saalis Kyllä. kädessä. Juoksemaan tultiin. Saalis suomalaisesta supermarketista. Kyllä. Kato, siinä on hiiri. Mut siis jälleen kerran sanon, tämmöiset loivat nousta on parasta, koska silloin saa luvan kanssa kävellä. Ja mukavaa. Tultu maratonin verran. Joo. Aikaa on mennyt 5 tuntia 56 minuuttia ja 15 sekuntia. Häi. Ja edes siinä tää onkin sortti juomapisto olettavasti. Hyvä homma. Hölkötelläänkö tolle jyrkemmälle osuudelle? Voidaan päästään sitten taas kävelemään. Kyllä. Yes. Mikäs Elmes Viiri? Alkaa tuntua. Tuntuu 45 jalka tän näkyy. Meidän kepsi on vähän edellä. Mutta joo. Ei sit. On kyllä. Onneksi kohta on puoliväli. Joo. Sit voi hetken aikaa ottaa rennosti. Sit matka jatkuu. En mä tiedä näkyykö tää niinku nautinto silmistä, mutta sitä tässä on. Analyysiä tähän väliin nyt, miten on mennyt. Sanoisin, että alku oli aika mukavaa, rallateltiin menee ihan hyvää tahtia. Mulla oli yllättävän vaikea se, sanotaan 15-20 kilsaa silleen heti alkuun. Siinä mentiin aika semmoista kapeet väylää letkassa ja se letka meni alku ihan hyvä, sellaista ok vauhtia, mutta kuitenkin sitten ehkä vähän turhan kova, niin siinä meinasi vähän mulla usko loppuu, että mitä tästä tulee. Mutta ja kun oli tosiaan vasta alle 20 kilsaa lasissa, mutta sitten kun saatiin siitä vähän safkaa, niin homma rokkasi. Et nyt tää on enemmän mennyt tähän, että sitten koitetaan jotenkin selviytyä sinne puolen väliin pitstoppiin. Siellä sitten vähän safkaa. Ja joskus sitten oltais niinku uudestaan syntyneitä. Voitais tehdä toinen samanlainen. Mut joo, en mä tiedä. Pikkuhiljaa alkaa olla parantamaan. Joo. Pitstoppi lähenee. Jep. Mut kyllä tää viimeinen
viimeinen väli viime pitstopilta tähän on ollut aika... Kyllä me tasaiset ja alamäet ollaan juosta, mutta sit kun yhtään tämmöstä ylämäkeä mennään tulla, niin helposti menee kävelyksi. Tämmönen joku itsesuojeluvaisto iskee päälle. Saavumme puolivälin pitstopille. Niin, sitten on enää vaan niinku 50 kilsaa. Niin. Se rupeaa vähenee. Se rupeaa niinku vähenee. Aika kova. Ja jatkuu vissiin tohon suuntaan. Was it my dancing? Well done, 100 Kers. Welcome to base camp. Head on over to the refuel station. If you're staying the night or just want to put your feet up. Bensiinkanister. Vähän yli tunnin. Eiku, vähän alle tunnin pitstop. Pullot teukki. Mennään tulla läpi. Makeen näköistä. It is. Is it? It is. Right. It is. It is. Is it? Nice. Uphill. Coming up. Stop 5. 57,9. Mä ajattelin, tässä semmosen nopean taan, mutta se oli aika mukavaa olla. Siellä on Ultra Army. Eikä mä oon kanssa aurinkorasvasta lähdetä. Matka jatkuu. Seuraavalle pitstopille on 13 kilsaa. Ja sitten me ollaan kohta melkein perillä. Helppoa ja mukavaa. Niinku käytännössä vaan ylöspäin koko ajan. Nyt rallatellaan. Kyllä kelpaa. Elämä hymyilee, kaikki on kivaa. Jalat toimii. Hedari on ollut tässä nyt 20 kilsaa, mutta vielä tässä häiritään. Ale maraton. Kyllä. Vitsi. Se ei paljon mitään. Mä just sanoin, että Elmerihän vetää se totuttuun tapaa 3,5 tuntia ja mulla menee 3 tuntia 40 minuuttia. Tässä ollaan kohta perillä. Miten meidän mistä taas kävellään? Nämän paikka. Katsotaan pitkästä aikaa. Mikä täällä Elmissä oli? White Horse. White Horse Hill. Tänne on ilmeisesti joku, Hevonen piirretty. kyllä, monta tuhatta vuotta vanha. Kova. Täällä on jättimäinen piirros. Kuulle vai mihin se on. Siistii. White Horse Hill. Sieltä kai jo. Kakka. Tohon. Päästele.
Tuli bändi soittaa. Kyllä. Elmistö sanoi, että ei tunnu yhtään missään. Mut kiva päästä periaatteessa juokseekin jossain kohtaa. Ei, vaikka kannattaa kävellä, kun on aika mukavaa, mutta vähän hidasta. Joku 11 tuntia ollaan nyt oltu liikenteessä. Ja jees, ja jees. Katsotaan, että kauan nyt kestää vielä. En uskalla nyt heittää mitään arvausta. Toive olisi, että päästäis kaljalle. Vaariteen ei mun mielestä kympiltä kiinni. Mutta se voi olla toiveajattelua. Ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Ei saatana! Mikä tuo mäki taas on? Just kun päästiin jo. Juostiin äsken vähän aikaa. Mut onneksi tuli tää jyrkkä ylämäki, niin päästiin taas kävelemään. Puoli tuntia tulta. 72,6 näyttää mun kello. Virallinen on varmaan 71 sitten. Olisikohan siellä joku taukopaikka? Käytiin just keskustelua Elmiksen kanssa. Sanoit, että mun taas kylmä. Niin kuin oli viime pitstopilläkin. Elmis sanoi kyllä, että ei todellakaan. Vähälläkään kylmä. Joo, kyllä mulla on niinku iskee aina tässä. Pitääkö ottaa syö? Kaunit maisemat. Mut mielenmaisema ei oo kaunis mun kummallakaan. Ollaan molemmat oltu huoltopisteen jälkeen aika hajalla. Eka kertaa oikeastaan tuota tokan puolikkaan tuli sellainen olo, että pääseekö niinku edes maaliin asti, vaikka se vaan kävelis loppumatka. Ei siinä, kyllähän tää nyt mennään. Pitää vaan koittaa syödä ja juoda tarpeeksi rauhaksi. Nyt oli kyllä sellainen todellinen low point molemmilla. Kilometrit on nyt virallista varmaan kuin 73. Tää on nyt niinku... Nyt tekee tiukkaa. Mut... Ehkä tää tästä. Onneksi on ylämäki, niin kävellään. Veikkaan nyt vaikka olisi tasasta tai alamäkeä, niin saattais kyllä kävellä silloinkin. Mua vähän huoletti, että Elmis on elämänsä kunnossa tuossa vieressä, niin mä olin jopa vähän iloinen, kun Elmis sanoi, että sillä on ihan kauhean olo, niin jes, hyvä, niin mullakin. Mut ei mitään, ihan maisemia. Eipä tässä olisi vähän juoksuaskelia mukana. Kello mukaan 77,5. Virallinen taitaa olla 76 tai vastaavaa. Minähän ei juokse. Tosi vasta. Mitä on mahdollista? Mitä on mahdollista?
saa olla näkynyt sitten varmasti. Tehdään niin. Kello mukaan 82.4. 13 tuntia 37 minuuttia. Siistin näköistä. Nyt on vika tämmönen kunnon nousu. Ja sit pitäis olla toi viimeinen pitstoppi ennen maali joku 88 kilsaa, 86 kilsaa, mikähän se nyt ikinä onko sitten se. Ja sen jälkeen niin sit periaatteessa lasketellaan sieltä määltä alas ja lopussa sit vielä tasasta vähän matkaa. Sitten ollaan maalissa. Tää alkaa selkeästi viilenee nyt kun tää aurinko laskee. Vähän mietin, että kerkeekö tulla viileä tässä lopussa. Mut se jää nähtäväksi. Joo. Ei mitään. Eiköhän tästä ehkä riemuksi muutu vielä. Vai mikä fiilis Elmiksellä on? Muuttuuko tää riemuksi? Eiköhän tää malina. Ongelma on vähän se, että jos sä et mene maaliin tai keskeytät tänne maaliin, niin todennäköisesti sulenive kestää paljon pidempään päästä minnekään, niin se on vaan nopeampi mennä maaliin. Näin mä oletan. Niin se on vaan parempi mennä maaliin asti. Päästiin nautti otsalampuista. Viimeiset mitä 11 kilsaa. Joo, kyllä. Se ei ole kyllä enää paljon mitään. Tässä vaiheessa haluan kiittää Elmis seurasta. Vähän ennakoida, mutta ei se nyt enää vittu tässä kohtaa voi jäädä mistään kiinni. Ellei nyt tässä vedetään jotkut ihan hirveät kuperkeikat tässä laskeudutaan tänne alas. Enää pitkä. Maali näkyy tuolla. Ei varmaan kuvas mitään, mutta tuolla se siintää. Tässä juostaakin vähän. Elmis juoksee. Askel. Noniin. Nyt ollaan ihan just maailman kuuluilla kivillä. Saadaan tänne asti tullut katsomaan. Thank you. Siellä ne kivet on. En tiedä näkyy. Täällä on kivet. Semmosta. Hyvä Elmis. Thank you. About 2 kilsaa jäljellä kuulemaan. Satku tuli mulla täyteen, just oikeesti tuli jo vähän aikaisemmin. Crashasi tää Garmin. Ehkä kuin 130 metriä siinä, mutta nyt on virallisesti satanen tultu.
tiedä onko voittajalla vielä, mutta tonne maaliin pääsis, niin sit varmaan ehkä voisi olla. Tää oli 1000 kertaa rankempi tää vikapätkä kuin mitä mä ajattelin. Siinä kohtaa kun mä Elmikselle jo heitin high fivea tos kun oli mitä tiedä 8 vai 9 kilsaa jäljellä, niin tuntuu nyt vähän ennenaikaiselta. Well done. Mut eiköhän tää iloksi muutu. Oikee Akilan tapaa kipeä. Jotenkin alkanut painaa nää kengät. Satanen on tultu jo. Kohta 101. Siellä se maali siintää. Siellä se siintää. Siinä on Elmis. Täällä ollaan me. Ja kohta maalissa olemme. Jalka liikkuu, jalka nousee. Voidaan kutsua jopa ehkä juoksuksi. Siellä näkyy maali, liput viehuu.